näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Skyward Sword-pelaamista. Sormutella morjesta. Ja tuolta me löydettiin semmonen uusi kaveri, mikä oli kartu. Tämmösiä tyyppejä. Ja meidän pitäisi niitten Elderi löytää ja sanoa, että toi tyyppi on turvassa. It's alright, it's okay, ei oo mitään hättä. Kaveri on turvallisesti täällä, vihollisia ei oo sitä härnäämässä. Ja dowsingin avulla me lähettiin ehtimään ehkä. Joo, tuolla suunnassa. Okei. Tietää mihin suuntaan mennä. Ja otettais vaikka why not välitallennus tässä pikaisesti. Save. Niin onpahan progressi tallessa. Ja sitten mitäs kautta meidän piti mennä, kun muistas. Täällä itse asiassa on, oliks se tää alue jo? Nimittäin ensimmäinen heartpiece jossakin piilossa. En oo vaan varma, onko sitä mahdollista vielä saada. Mutta mä tiedän, että se on täällä alueella. Oh no, tässä on muuten semmonen yksi... Huuu, kerätäänkö tästä ystävällistä? Kyllä, kerätään hyvä. Mutta se on jossain. Jossain. Ei sitä ei tästä näe. Mutta kyllä se haetaan sitten ennen pitkään. Kun aika on oikea. Oi! What do you want? Come on, give it up! No mitä sä nyt? No joo, kuolihan se. God damn, kilina alako taas. Nyt mä teen tälle oikeesti jo jotakin. Joo, lopetapa se miekan pyörittely. Nyt mä teen tolle kilinälle oikeesti jo jotakin, että se ei enää häiritse tässä. Koska se häiritsee ihan tarpeeksi paljon tätä pelaamista, niin tullaanpa hetken päästä takaisin ruuttuun. Ah! Peace and quiet! Oh, sorry Link. Sinä vaan sähit. Mutta oli pakko testata, että vieläkö kilisee. Nyt ei kilise. Nyt loppu kilinät. No more kilisyttämistä. Pystyy paremmin keskittymään. Oh no! Ei. Nui. You motherfucker. Nui nuita vois voittaa, mutta mielellään ei tuhulaa. Ja minä tiedän, minä tiedän. Kilipi on melkein kuollut. Die. Tottunut liian monesti painamaan aata tossa samalla, niin sen takia se meni pieleen. Ja nyt kun muistit, että eihän mun pitää aata tossa painaa. Mun pitää tollei heiluttaa vaan noita tatteja niin kuin se olisi palakkaa siitä, niin sitten se onnistuu toi finishing move. Cool beans. Ja nyt shortcutti tuohon ja sitten lähdetään jatkaa. Oo! Oi oi oi! Mikäs tässä? What is it? You got amber relic. These amber colored chunks of precious stone are found everywhere. No one knows where their strange shape comes from. No en kyllä tiedä. Mutta niin kuin se sanoi, että found everywhere, niin niitä oikeasti löytyy kaikkialta. Aivan hirmuisesti pitkin maita ja montoja. Voisin väittää, että noita tullaan näkemään eniten. Mutta se mitään. Siinäpä vaan. Joo. Come on. Let me pass. No ja sielläkin muistakseni. Joo, sielläkin on yksi tommonen härnäi. Ja siellä toinen. Goddammit. En jää teitä vasta. Oh, ei osu! Pistä miekka pois. Ja käy istumassa hetkeäkään. Niin nyt voidaan sitten demonstroida, että sä jää heltit täytteen. Tadaa! Entä nice. Oi juu. Come on. Oh, hyppäsin justiin etten. Goddammit. Se oli hyvin täytetty heti. Saman tien saatiin otettua damakea. No ei se on niin paljon vielä. Noista ei vielä saanut mitään. Ensin pitää tuo katkaista. Että päästään tuonne. Holy shit, look at that ass. Päästään tonne. Ison karvopresentykö. Mennään morjesta. Otetaan vähän vauhtia. Jop. Ja sinne vaan. Moi. Talk. My name is camouflage. Still camouflage. Where's Zelda? Others like you? What? My people. Sing me a song of your people. I don't have any songs. This song's much safe. Oh, none. Aha, those are monsters. They're located in the forest. I don't want to leave this spot. Sinäkin yksi elderi, et pelasta kavereitas. Tuo näyttää nyt äkkiä jotenkin jollain semmoselta
epämääräiseltä, karvaiselta päärynältä. En tiedä miksi, älkää kysykö. En mä tiedä itsekään, mutta jotain siinä sen muodossa on päärynämäistä ja sitten tuolla ylhäällä vielä päässä tommonen kiemura. I don't know. Yes. This was only the monster panic here. I just speak with a blunt curve. Another time it looks at the dark. Joo. Niin, elikkä sä annat meille questin, pitää ehtiä sun loput kaverit, niinkö? Tai kaverit, siis sun alamaiset, tai mitä? Kolme kiiviä ehtiä. Ensin kiivit, sitten päärynät ja toisinpäin. Come on, mitä tämä on hedelmällistä menua? That sounds... I don't know what. Joo. Lähetään ehtiä. Sanoko sinä, että meidän pitää löytää ne? Learning the cell is no longer... Joo. Mm-hmm. Okay. Search for these forest dweller creatures. I have away a dead kikwis as dowsing option. Hieno. Elikkä kolme kiiviä pitää ehtiä. Do you need me to explain how to switch dowsing targets? No. Ja kerroks sä kuitenkin? Mm, älä nyt sitten kerro, koska mä sanoin, että ei tarvi kertoa. Joo. Oi, katsos peränä, kiitos. Joo joo, working on it. Noi, ensimmäinen on... Jee, tuolla suunnalla. Öyräät. Eikä on tässä vaiheessa muuta. Hei. Tonne me ei ikävä kyllä vielä päästä, koska... Tuo. Sinä et anna mulle vielä semmoista mitään palakintua, millä mä pääsen eteenpäin. Elikkä mun on etsittävä ensin ne... Sun kiivi-kaverit. Kiwi friends in need. Mahdollisesti täällä. Tutkita. Tuolla on muuten tuo. Tuo pitäisi päästä aktivoimaan. Tuo tuolla ylhäällä jossain vaiheessa. Tai ei ihan vielä, tai ikävä kyllä päästä. Come on. Kerro. Joo, sinne vaan. Ja... Ah, blue rupee. Oliko se tuolla se... Eikö tuokin on punainen rupee? Se ei vielä tossa ollut. Missähän se on? Mä nimittäin ei koita etsiä sitä... Piece of heartia. Se on nimittäin tässä jossain tässä aika lähellä tätä aluetta. Where is it? No oliko se missä tahansa, me ei sitä vielä saada. Joten ihan miten voi. Joten menemme vain eteenpäin. Miten mä pääsin tonne? Onko mä... Täältä ehkä tonne osu. Ehkä. Eikö? Eikö riitä vielä täältä? Onko liian kaukana? On liian kaukana. Ei se osu täältä. Goddammit. Koska ne pitää nimenomaan tollain aktivoida nuo laatikot. Myöhemmin niiden nimi olisi kerrottu myöskin, mutta ne on sen nimisiä kuin Goddess Cube. Mutta goddammit, me ei saa niitä vielä aktivoitu. Mikä? You want some of this? Come get it! Eläkää, ne rupia paskomaan minun päälle, goddammit. Se syö stamina. Ei ole mukava tommonen. Don't poop on me. Me ei vielä tänne oletettavasti pitää nyt tulla, jos ei täältä pääse ehkä kierrettä. Now that looks familiar. Joo. Eikö meidän täällä mennä käymään ensin? Kokeillaan sitä dowsingia. Tuolla suunnalla, okei. Okay. Olikohan näistä mahdollista saada... Joo, rupees. Nice. No mitä? What do you want? Mitä sä blokkaat? Spinnätä! Get your shit together! Ei jaksa linkki nyt. Joo. Goddammit, kun nuo tuntuu blokkailevan, niin välillä semmonen strategia, miten noita voittaa. Tuntuu olevan se, että huid on niinku hullu. No, mutta joo. So, where? Täällä päinkö se sanoi, että oli? Hei. Tuolla päin.
Sitten me menemme sinne päin. How do we get there? Voisin väittää, että tässä voi mennäkin se loppuepisodi, kun ei muista näiden tyyppien paikkoja, että missä ne täällä on. Äläkää vihtikä. Please don't. Ah, täältä piti mennä tälle. No niin, aivan. Joo. Hyvä. Come on. Äläpä linkki. Väsytä itseäsi liikaa. Noin, se ainakin ei putos. Oi, penisem. Nice. Kyllä me tämäkin otetaan täältä härnäämästä. Ooo, suoraan naamaa. Kyllä se nyt alkaa sieltä luonnistua, kun alkaa muistaa taas, että miten tässä piti taistella. Sweet, sweet, sweet. Mistä se luppaa takas tänne? Okei, minä olen vähän näköjään hukassa sitten. God damn it. Joten scrollataanpa ihan takaisin sinne alakuun ja lähdetään sieltä ehtiä, että missä ne perhanan kiivit oli. Enhän minä nähtävästi muista. Oi juu, älä syli. Äläpä syli. It's not polite. Täältä tehdään shortcutti. No. Oh no, älä vaan. Riko jalakas. Pian vaan dosing päällä. Tuolla suunnalla. Missä siellä? Tuolla ylhäällä. Miten minä sinne menen? How do I get there? Oo, perhana. Menin juoksemaan. Pitää kävellä. Niin tuo on mahdollista, saa ajatella, ei. Käydä mesi. Liian aikasi. Come on, grasshopper, vai mikä olikka? Hiljaa hyvä tulle. God damn it. Ei onnistu. Olokot. Haa, sidetracket. Ei se mitään. Ei se mitään, dude. Missä sun kiivis on? Where are your kikwis? Sieltä boostia lisää, jaksaa juosta linkki. Me olemme täällä alussa. Nyt ruvetaan kahtoa uudestaan tarkemmin tätä asiaa. Joo. Täältäkin voidaan tehdä shortcutti. Päivä. Voisiko auttaa? Ei sen jaksa. Ja toinen Amber-relikki saa jää siitä mukaan. Nice. Very good, very good. Sitten sä tuot tähän. Ehkä täällä suunnassa vai kävinkö mä täällä? Tulinko mä täältä? Eikö minne tää vie? Vieks tää pois? Tämä taitaa viedä pois. Joo, tämä tuo Sealed Ground, se herpaderp me. Ei sinä tuonne pitänyt mennä. Voi ei. Ruotapa leikkaa limaa askartelle ensimmäistä kertaa, niin ei mene mielellään kovin kauan tässä hommassa. Mä päästään ainakin tänne ylös. Alright. Elikkä päästäänkö me täältä... mä löysin herranjestas tämä oikean reitin tänne. Nice. Ja nyt te... Link, please. Älä vaan putu. Koska menemme hakemaan sydämen palan ensimmäisen sellaisen upean... nice! You got the piece of heart! Collect 4 to increase your life capacity by 1. 3 to go! Nice! Elikkä tässä on myöskin, että 4 palasta yhteensä kerätä, niin saadaan plus 1. Ain't that sweet? What the? Joo. Minä ajattelin, että minä tallennan välillä. No hei. I found you! Don't hit me, nein.
Mä etsin sinua ja sun kavereita. Hieman olette ollut hukassa mulla tässä tänään. No ei se mitään. Palautella muistiin taas, että miten tätä peliä pelataan. Sinä oot Ulu. Mikä se on Ulula olo? Miten on lähtenyt päivä käyntiin? It's safe. Just go home. Go home, you fool. No niin, ja sinä tulet vielä säikyttele. Se on muuten aika häijyrokeesi, koska kahtoo, että lehdistä tehty. Joo, Ulu. Se on yksi kikwi. Thank you, Watson. What was that just now? Sanoppa muuta! Tää tulee sinisenäkin vielä. Go home. You're drunk. Mihin suunta? Tuonne suuntaan. Seuraamme markkeria. Ja edelleen... Come on. Put away. Edelleen leikkailima askartelu jatkuu, koska tässä nyt on mennyt muutenkin aika... Hyvä tovi tässä hommassa. Ah, nyt me menemme tuonne. Put away, put away. Ja sinne vaan! Hello. Mä koin yritä uudestaan. Goddammit, minipommikukat mitä olivatkaan, kun estivät minun kulkemiseni. Motherfuckers. Noni, uudestaan yritys. Stutislink, come on. Ja nyt ei mielellään puhuta alas. Lalalala. Come on. Hyvä. Sitten katsotaan, ettei varmasti missata tässä alueella mitään. Ei. Sinne vaan. Eikä vasta nyt hetken aikaa istumassa, kun meillä ei ole kerta kiire. Noin. Tähän näyttää sitä kaveria tuolla puussa. Motherfucker! Onks sä semmonen, jolla on torvi? Oot. Ensimmäinen tämmönen, jolla on torvi. Juhuu! Se kutsuu kavereita. Gather around, people. Joo, joku otti ainakin lämää. Sinä, jolla oli torvi, sinä otit lämää. Come on, ton. Joo, sinäkin kuolit, hyvä. Seuraavakin kuoli. Oo, te yksi kerrallaan putuatte, tiesitkö? Saako finisseri? Ei saan. Okei. Okay. Ei se mitään. Se oli siinä. No mitä? Hei, tarvitsetko apua päästäksesi alas? Minulla on idea. Ehkä köysi, mutta no, meillä ei ole köysiä. You fall off the all those red guys, kyllä. Minä voitin ne. No problemo. Voit tulla alas sieltä. Pääseksä alas sieltä? Joo, en minäkään kyllä täällä monstereita näin, joten thank you, Watson. Kyllä. Hoidetaan kaveri alas sieltä ja sitten vielä viimeisen kimppuun. Ja sitten meillä on episodi kasassa. Come on, let's do this. Joo. Minä tiedän, mitä pitää tehdä. I got an idea. You gonna like it. Hyyp! Ei, hakata puuta. Link, miekka pois. Nui, se putuu asiat. Oh, shit! It worked! Joo. Toimi hyvin. Noniin, menehän sinäkin isäntäs. Tykö, siellä on iso äijä ottamassa. Sillä on jotain asiaa teille kaikille. Mun pitää vielä yksi teistä löytää jostakin. Any ideas where? Taylor was worried about me. Kyllä. Muun muassa sinusta. Ja kaikista muista. Lopsa. Nämä nimet hyvänä aikana. My legs are still shaking. Joo. No taas sinä säikäytät seuraava. Location of Lopsa the Kikwi. Joo, kyllä. Hyvä. Sitten vielä yksi. Let's do this. I thought you were another monster. Höppö. Don't scare me like that. Joo, en. I'm sorry. I'm terribly sorry. Meidän pitää tätä käyttää. Come on. Crap. Vähän ylemmäs. Swingaillaan tiemme tuonne. Noni. Vielä vähän vauhtia. Ja näin sitä mennään! Se oli... Näytti, että siinä on aika paljon vauhtia, että oltiin... Enämpi kuin tarpeeksi, mutta ei oltu kuitenkaan sitä enämpi kuin tarpeeksi. Koska aika reunalle me hypättiin. Vähän se saa välillä arvuutella näitten... ajoittamisien kautta. Joo, sitten seuraavana tonne. Put away. Mitä kautta tonne? Tää olipa oikeesti hyvä tuuri, että löytyi se... Heartbeat ihan niinku... Kivuttomasti jopa. Se on tämä alue. Oh, right. Tämän minä muistankin.
Tämä on aika obvious, että mihin pitää mennä. Kerrankin semmonen... Come on, Link. Semmonen obvious, johon pitää mennä, niin tii, että... Come on. Noin. Ylös, ylös. Ja sinne niin... Ko. Siellä. Tämä on hauska. Sehän se kaveri tämä. Tossa, okei. Se piileskelee nurmikossa. Mikä on ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen? Leikkaa kaikki nurmikkosi. Siis ihan oikeesti ihan kaikki. Ihan kaikki. Mitä tässä alueella on? Ihan joka ikinä. Nyt... Hei, Linkilläkin rupesi käymään voimille tämä homma. Tuolla on vielä yksi. Koska se on tullut huomattua, että se tykkää edelleen mennä sinne viimeisemmän ruohonkorren lähettyville. Yrittää vielä piiloutua. Ihan se viimeisin. You've been discovered. My cover has been exposed! I'm Erla. Hello, Erla. Mennään isäntästykö? Sulla on asia. Mekin tullaan ihan kohta perässä. Päästään viimeistelleen tämä episodi. I'm not detecting any additional dosing. Joo, elikkä siinä oli kaikki. Siinä oli kaikki, vihdoin ja viime. Now let's go! Alright, let's do this! You met the elder, kyllä? I'm a good guy. Would you please tell him mom's here? Mennään vaan kerran, että sinä oot täällä. Joten elderille juttele. I wonder. Voidaanko tuossa joskus ehkä jotain käydä tekemässä? Pikapuu, motherfucker! Oi. Come on, minä tein sitä finisheriliikettä, mutta ei välittänyt. Hei, come on. No joo. Noin. Minä toin tuo just tuo sama. Joo. Miten sä blokkaat tuo? Katsotaan, blokkaako tätä. Niin, sitäpä et blokkaakaan. Get the wrecked son. Skyward sword for the win, motherfucker! Welcome to the hood, bitch! Mutta niin. Elder. Where's the elder? How do I elder? Edelleen mysteeri, että miten tuonne ylemmäs pääsee, mutta kyllä sinne joskus sitten päästään tuokin hakemaan. Mutta jo enempää ederppäällä, mennään sinne elderin luokseen, päästään lopettelemaan tämäkin episodi. Let's do this! No! Okei, täällä ollaan. Hello, mitä mies? Johan, sorry, oh, my fellow quickies are all well. The one with the super ring. Excellent. You know me too well. You have real time for finding whatever is missing. I don't know who you are or where you come from, but you have my thanks. Yeah. Oh, I feel much less worried now. I believe I just remembered what the young lady meant. A minute, somebody. Gyu-gyu. Oikein pervon kuulunen, en tiedä miksi. Omaan korvaan ainakin. That young girl Zelda was... That her name, yes. Still coming back to me, she said she had to travel to the temple deep within these woods. No niin, nyt sinä vasta sanot, että meidän pitää mennä temppeliin. God damn it. Tietää ainakin seuraavan määränpäin, niin se on hyvä. Ois sulla mitään palakintoa antaa ehkä... Kaiken tuo dörppailun jälkeen. No ainakin sä nyt näytät, että minne meidän pitää mennä, mutta... Okei, tuolla. Noniin. I think she headed down that way towards the Temple Queen. But be sure to take great care if you follow her, that area is crawling with monsters. Joo. I'm sure of it. I almost forgot her. On the reverse of finding all of my fellow Kikwis, I will give you your precious Kikwi heirloom. Let me just fill this for you right now. Pardon me a moment. Oh, God, alta Link, pois! Holy shit. Tiedättekö mitä? Se on tuolla se tavara. Can you believe it? En minäkään aluksi. Ei, what? Go on, kui. Earn it. Okei. Okay. You got the slingshot! Use this projectile shooting weapon to fling deku seeds at your foes. The hard seeds will stun your enemies. Nice. Kyllä. Press it down anytime you want to center the cursor. Näinhän se. Ensimmäinen tommonen kunnollinen itemi käytettäväksi. Nice. Ja ne on, toimii tosiaan B-itemissä. B-näpissä. Minä testaan sitä. Testataan vielä tuo. Ja sitten mennään lopettelle. Joo. To start, why not try shooting at the curly one over there? Sitä mennään vaan haattelin. Joo. I know how to shoot.
Let's do this. Kyllä, näin me tehdään. Ho, ho, ho. I go and fight on the girl. Yes. Tältä näin. Mitä? Joo. Ah, niin joo, se on tolle. And fire. Sweet! Piece of a cake. Put away. Ja hop! Noin! God damn it. Siellä onkin meidän seuraava määränpää, niin keretään vielä sinne tästä mennä äkkiä ja... Sitten ruvetaankin lopettaa. God damn it. Onko on täällä vihollisia ollut auttamassa? Toivottavasti ne ei tuu härnäämään, että päästään ihan asiallisesti lopettamaan savepointille. Please? Joo, täällä ei ole vihollisia. Hyvä. Good riddance, good riddance. Joten meikäläinen laittaa tallentaa. Noin. Ja sitten tosiaan lopetella. Ja ensi kerralla, kun palataan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamisen pariin, niin linkki lähtee tosiaan käymään tuolla USA ensimmäisessä temppelissä, mikä meillä on vastassa. Farron Woodsin temppelissä. Sinne mennään tosiaan ensi kerralla. Ja voipi olla, että ennen kuin sinne mennään, niin kävästään vielä Skyloftissa kaiken varalta ehkä pyörähtämänsä. Koska nyt kun meillä on toi slingshotti, niin me päästään käymään myöskin jututtaan Beatleä. Päästään käymään kahtoa, että mitä sillä olisi kaupusteltavaa. Ja mahdollisesti myöskin aloittamaan nyt se sivukuesti, koska se on oikeasti erittäin palkitseva se sivukuesti. Se on pitkä, mutta se on palkitseva. Ja toivon mukaan, jos se päästään aloittamaan, niin sehän selviää ensi kerralla. Joten juu, eikä siinä. Tältä erää, romukyttä ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.